Näin keski-ikäistyvänä naisena mä oon tullut erinäisten kokemusten kautta siihen lopputulokseen, että tällainen MILF-kulttuuri on edelleen voimissaan. Mm. Ja mietin sitten vaan, kun puhuttiin tuosta case Timo Vornasesta, että koittiko hän sitä niin kuin käänteisesti toteuttaa. Että onko sulla kokemusta tämmöisestä DILF-kulttuurista? Dilf, Okei, okay. no laitetaan nopeasti vaan, että MILF on äiti, jota haluaisin panna ja DILF on isä. Haluaisin panna. Joo ja, sehän on Englanniksi. Alun, joo, ja sehän on alun perin tullut tästä American Pie elokuvasta missä oli Stifler's Näin. Mom. Ketä kaikki halusi panna? Al alkuperäinen Milf. Kyllä. Joo, siis mä en ole pitkään yrittänyt luoda tämmöistä Dilf-pate-hahmoa. Ehkä jopa on onnistunutkin siinä, mutta tota, puhutaan siitä joskus toisten. Kuulostaa lupaavalta. Mutta siis niin, on, ehkä tässä niin nyt ollaan asia nyt, jos nostit tämän niin siis Vornasen, että hän olisi tavallaan se Dilf. Ja sit, tai osa, olisi halunnut olla halunnut Mä en olla. sanonut, niin. että hän on DILF. No nyt se oli DILF with a gun, uh, with premature ejaculation. Mutta sitten, ja sitten on Susanna Penttilä, joka on Suomen The Milf, mm -hmm. niin? Kyllä. Ja eikö pidä paikkaansa, että, että Susannalla on siis viisi kaveria. Joo, siis Susanna Penttilä on ollut nyt, hän on ollut yleensä pitkissä parisuhteissa, mm. mutta nyt hän on pitkästä aikaa sitten sinkku, eikä hän halua välttämättä nyt edes sitoutua. Ja hän on sitten nyt Paljastanut järisyttävän totuuden, että hän on mieltynyt tämmöisiin noin no sanotaan alle 25-vuotiaisiin parikymppisiin miehiin, mm. poikiin mun mielestä. Ja, tota, ja että hänellä on viisi mm. tällaista seurapiiripoikaa mm. sitten, mm. jonka kanssa hän ei ajattele, että tulisi edes, eikä hän halua, että siitä tulisi mitä vakavampaa. Ei siis se on puhtaasti niinku tämmöinen fyysinen... Seksuaalinen suhde kai Kyllä, ja tullut. sitten ilmeisesti jos jotain illanistujaisia, niin sitten siellä voi olla joku pojista mukana okay. seurapoikana seura tai sitten tota, ai, rattopoikana. Joo. Ja sitten kun Susannahan tekee Onlyfanssia, niin sitten käytetään siellä myös sisällä. Vasta näyttelijänä. <laughs> ne näyttelijäliittoon. En tiedä. Ja olen miettinyt sitä, että miten nämä korvaukset maksetaan luonnossa. Niin, en tiedä. Mutta siis tämmöisen tota listan löysin näistä miehistä tai nuorista pojista, pojista. tai miten haluat kutsua heitä heillä oli kaikilla omat nimet, niin kuin konsonaan konsanaan. Army Boy, Student Boy, Gym Boy, Sport Boy ja Hot Boy. Ehkä niin kuin, ehkä Student Boy on sitten se, joka tulee sinne illalla siinä, että se voi niin kuin, jotain. Tämä riippuu tietysti, miten sä opiskelet. Jos sä opiskelet jotain liikuntatieteitä, niin sitten ehkä se ei ole se joka sinne illaistua. Mutta mä ajattelin että että hän lukee jotain niin Lakia valtiotieteitä jota, vähintään. <laughs> ehkä. Joo, että hän on sitten se seurapiiri kasvo niin. enemmän. Ja sitten mietit, mietityttää tämä hot boy, että eikö se ole sitten Intissäkään vielä, eikä ainakaan opiskele, kun ei ole mitään etuliitettä, että hän, hän, on vaan muuten vaan kuuma. Niin ja hot, et ilo, että onko se joku, että on kuume? Pitäisikö se ottaa murana? Pitäisikö <laughs> se vielä Jos on <laughs> kauhean, sä oot <saat> hirveä kuuma. Oota <laughs> monta korvasta vielä ja pepustanut. No, joo, ei, no kyllä. siinä on kyllä todelliset äidinvaistot, sit herää ehkä vähän liiaksi. Suppoa laitetaan noin. Joo. Kiitos tästä mm. mielikuvasta. Tämä suppo oli liikaa. Se oli okay. liikaa. Kaikki okay. muu menee. Mutta on hauskaa, että et, tota, ei ole pojilais... No eihän niitä julkisuuteen mutta ni, mm. niillä on annettu jo tällaiset nimet, että mietin nyt vaan yhtään nyt sen enempää hurskastelematta. Että jos tämä nyt käännettäisiin toisinpäin, että 51-vuotiailla miehellä, olkoon nyt kuinka komea sitten tahtoa olisi tällaisia 20-25-vuotiaita nuoria tyttöjä, ja sitten niillä olisi tämmöiset hot girl ja gym girl ja sport niin, niin, eli siis aistitko <mim> oikein, että se on mun <mim> mielestä ehkä pientä kaksinaismoralismia, niin kuin milf ja dilf ei ole sama asia? No, Taisi, eihän se tässä, tietenkään ole. Niin, kyllä mä väitän, että siinä on. Ja mä, mä veikkaan, että mun on helpompi luoda tämmöinen milf karakteriko että, että sitten, sulla saattaa olla kivisempi tie edessä tuon sun DILF-rakennelman kanssa. Niin, mm. Onko sulla jotain niin kuin, mitään. Niin, oli vitsi? Mutta okei, okay, <laughs> me lähdetään pelaamaan tätä vitsiä. Joo, siis no, äh, niin, no äh. Ei, se, on, oli, se, se on päässyt, niin siis tavallaan mulla oli ennen, oli siis, silloin 10-12 vuotta sitten, kun sinkkumiehenä, niin silloin mä kutsuin itseäni sosiopateksi. Nyt, tämä on tämmöinen aikuisempi versio, DILF-pate. Okei, okay. oliko sosiopate vetävä? Oli. Okei. Niin no, no, naiset aina hakee niitä semmoisia kohteita. Jännä ketä, mies. Ketä, niin, semmoisia, ketä voi niinku parantaa ja kyllä mä sen parannan. Ja, ja ehkä se vetos sit, ei välttämättä äidinvaistoihin, mutta johonkin en voi mä viettiä. En mä tiedä. Mutta, tota, siis, niin, mutta että kyllähän tässä tullaan tähän perusmarkkinatilanteeseen niin tavallaan, että kyllähän tässä yhdyntä niin kuin markkinatilanteessa kuitenkin se nainen on se, jolla on, on valta. Kyllä. Ja siis nämä kaksi esimerkkiä osoittaa sen jälleen kerran, että toinen menee aseen kanssa ampumaan katua ja, ja toisella on viisi, viisi, nuorta poikaa, joilla on kaikilla kivat lempinimet ja tehdään yhdessä vähän videoita ja istutaan iltaan. Niin on ehkä reilu. Ihan epäreilu. No ehkä, mutta mulle se on ihan sama, koska mä istun sillä vihreämmällä puolella. Nimen, <laughs> on nurmikko on vihreämpää. <laughs> Joo. Ja kyllä mä oon niinku itse huomannut, kun menee tuonne baariin, niin, niin tota, kyllä siellä... No en mä nyt ole kyllä pitkään aikaa käynyt, että nyt pitäisi ehkä katsastaa tuo markkina-arvo uudestaan, mutta, <laughs> mutta tota, kun ilmeisesti se vanhenee, siis parasta ennen tikittää. Ja, ja musta tuntuu, että, että tämä niinku naisten ilottelu saattaa loppua paljon lyhkäsempää sitten toisaalta kuin miesten, että sustahan tulee se karismaattinen harmaakettu. No hei. Mut joo, on selvästi niinku tuloillaan jo. Mm, ja mm. sitten mustahan tulee vaan se rupsahtanut niinku vanha mm, hakka. Mm. Mutta tarjahalostukkaa aina ajatellut leikata. Hei, mutta siis vielä, että sitten, okei, nyt sä viittasit tähän tarjahalostukkaan, mm. niin mikä se oli, että kun on kahden lapsen tai kolmen tai useamman lapsen äiti, tai onko se sitten, että kun on päässyt joku tietyn iän yli, niin sitten tulee se tarjahalonen kätsytukka tai semmoinen. Mm. Helppo hoitaa. Mutta siis sä unohdit, että kiroileva siilipipo pitää olla myös siinä. Okei. Okay, tai sitten haisuli tai joku muumiteemainen, niin se on Entäs sitten kesäsi, kun heiteltiin jossain nämä virkatot, missä on se antenni, niin onko se ihan mennyt jo? Muista, ne on niin kuin lasten, lasten juttu. Mutta mun mielestä me rakennellaan tässä nyt kaavaa ihan johonkin muuhun kuin siihen milfiin, että tämä on se Antti-milfi. Niin, niin Joo, on. sitten on tietysti tunikalekkarit, kroksit ja sitten semmoinen mm. tota, makuupussitakki. Mutta mä kysyn nyt sulta, kun mä oletan, että sä oot nyt sama edustat samaa, identifioidut samaan sukupuoleen kuin Susanna Penttilä, niin siis onko tämä niin paheksuttavaa, mitä Susanna tekee ei todellakaan. Siis musta se on ihan mahtavaa, että okay. jokainen voi tehdä just sillä tavalla, kun itse tykkää, eikä mit, mitä siinä on kenelläkään nokan koputtamista. Ja se olisi myös just ihan samalla tavalla ok, jos olisikin, olisikin joku muu Jorma Penttilä, vaikka. Ei, olisi se olisi ollut. ihan hirvittävän oksettavaa. Okei. Okay. Ei, siis jos... Oot sä, oot sä ääniä pidempään? <laughs> tota, <laughs> ei vaan tota. Se, se, siis tästä taas, että kunhan kaikki osapuolet ovat nyt tähän järjestelyyn ihan ok, mm. niin ei mulla ole mitään valitettavaa, mutta okei, jos mä nyt sitten tulee tässä lähitulevaisuudessa mieleen semmoinen, vaikka ei siellä olekaan tämmöistä viiden nuoren naisen haaremia, mm. mutta tietysti Dani ja Helmi on sitten, että kyllä he on varmasti saanut ihan niin. riittävästi kura osakseen, että niin. no siellä on sitten ikäero vähän enemmän. Mä nyt vaan kohta Dani perustaa OnlyFansin. Joo, okei. Nyt, Nyt se on <laughs> <laughs> <Nyt se, laughs> <menit> <laughs> Niinku, sori. mutta kun sori, tämä mielikuva, niin, no ei ja mitään. Ja tuota unlimäistä taustaa mm, vasten, niin tämä iso D, niin mm. se saa semmoisen vähän niin kuin erilaisen mm. sävyn jotenkin mun päässä. Mitä jos iso P? <laughs> Puhuttiin näistä englanninkielisistä lyhenteistä. Mm, mm, Ehkä mm, se on mm, vaan big D. Ai niin, okei, joo, joo. No, aika joo. Etä, no, härkevä. mutta siis takaisin nyt sinne markkina-arvon. Joo. joo. niin ni, kyllä mä oon, tai se markkina-arvon niin testaamisen, niin, niin on huomannut, että sitten kun menee baariin, niin kyllä se on jännää, että, että kyllä osa niin kuin parikymppisistä jätkistä on sille aika mielen tai niin kuin kiinnostuneita. Mm. Ja, ja sitten parikymppisistä... <laughs> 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 ei, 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 <laughs> <ja. laughs> et saa todellakin dilf, mutta vähän eri... <laughs> <laughs> niin kuin, sa tai hei, meillä on sama yleisö, sama kohdeyleisö. Tämä <laughs> vitsi, tämä vitsi, tämä vitsi. Ai saatu. <tukkut> niin, niin, tota, älä nyt ihan kaikkea paljon. Ei, <kution> Joo, niin tota, niin on huomannut sen, että on semmoista kiinnostusta, mutta mut sit mun täytyy niinku sanoa, että been there, done that, mm. Et Susanna Penttilä, että miksi? Et, et niin kuin, no, okei, okay, hän vertaa, että jos on ajanut tuliterällä Ferrarilla, niin ei välttämättä sitten tee mieli ajaa semmoisella niin kuin, monta vuosikymmentä vanhalla Toyotalla. Mm, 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 Mä toisaalta mm, sen mm. ymmärrän, mm -hmm. mut mutta musta tuntuu, että et, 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 Tää, niitä parikymppisiä jätkiä ei ehkä voi sitten kuitenkaan ihan ajo ominaisuukseltaan verrata niihin uusiin Ferrariin, jos ymmärrät, mitä mm. tarkoitan. Mm. Niin, niin mä en niin kuin, no jokainen, jokaisella on oma maku, mutta mä en näe sitä, sitä pointtia, että niin. miksi. Niin, mutta no, mut, mut, mut oliko tämä pitikö tämä paikka, että eikö Susanna ollut myös, että nämä kaverit osallistuu myös videon tekoon, ehkä että saavat siivun siitä sitten, että sehän on myös tavallaan on niin kuin yhtiökumppaneita jollakin tavalla tai joku tämmöinen yritys. niin, ehkä no, niin, no, se niin sitten varmaan, on. Niin. Koska muistan vaan, että siis että Susanna Penttilä nyt tuli vaan nyt mieleen tämä OnlyFans-juttu, että hän on ollut myös siitä esillä ja että hän on sitten aika hyvää tiliä. Joo. Ja jotenkin mä en, niin kuin, mä en osaa paheksua sitä nyt yhtään, mutta mä oon ymmärtänyt, että, että jotkut naiset paheksuu myös tätä OnlyFans. Tai sitten siinä on niin hyvin ristiriitainen, että jotkut pitää sitä tavallaan niin kuin emansipaation viimeisenä ilmenemismuotona, mutta sitten taas jotkut ei ehkä sitten kuitenkaan ole siinä messissä tai niin kuin joku tämmöinen, niin, niin niin. no en aset... mä tiedä, tässä on tämmöistä hirveän mustavalkoista tämä asettelu, ja niin. sitten täytyykö mun nyt vaikka olla jompaa kumpaa mieltä. Totta niin, kai. Niin, no okei, okay. no, mä oon just taas tämmöinen ärsyttävä, <laughs> että mä, mä tipahdan siihen keskelle <laughs> silleen. Että mun to. mielestä siitä voidaan nyt ihan puhua, sellaisena kuin se OnlyFans on, mm. että, että anteeksi nyt vaan, mutta persettähän sä siellä nyt myyt. Tämä on nyt tosi rumasti sanottu, mutta, mutta näin se niin, nyt vaan kuva, on. Kuva materiaalia, niin si joo. Kyllä, joo, niitä. Mutta, mutta siis ihan siinä niinku räikeämmässä joo. muodossa, kyllä. jossa jossa meet ihan all the way. Pelkistä näin, joo. Joo, kyllä. No se on se mm. asia, oh. mutta ei siihen tarvitse liittää mitään. Että jos joku haluaa tehdä sitä, niin en mä tiedä, miksi mun täytyy sitä paheksua. Niin, tai miksi sulla tarvitsee olla mitä mielipidettä siitä, niin. sen on sen My body, my choice-tyyppinen juttu, tai että siis jos siitä vaan aikuinen ihminen haluaa tehdä jotain, joka on la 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 lain puitteissa niin kuin sallittua, niin mitä sitten? Niin, sitä mä vaan mietin niin sitä yleisöä, että ketä sitä sitten ostaa, koska Susanna on tehnyt just oikeasti hyvät tulot, siis puhutaan sadoista tuhannesta, tuhansista dollareista, mitä hän on siellä niin tienannut, mm. niin tota, niin mä vaan mietin sitä että kuka sitä ostaa. Mä en kyllä usko, että mikään keski-ikäinen äijä välttämättä sit tilaa sellaista, vaikka Susanna Penttilä nyt on tosi hot ja näyttävä ja, ja tosi niin hyvänä, hyvin säilynyt nainen siis kerta kaikkiaan. Ja sitten, että jos mä olisin 50 mies, niin haluaisin mä sitten joku 20 köyriä sitä siellä ruudussa, että mä en niin välttämättä saisi siitä mitään kikseä tai mua ehkä alkaisi ottaa päähän silleen, että, että toi nuori, nuori tuolla nyt kyntää sitä. No mä voin kertoa nyt näin, että, että, että mä en, niin kuin, jos kuulutaan jotain tämmöisiä hydrauliikka-elokuvia, niin, niin mä en hirveästi mieti niiden ihmisten taustatarinaa tai niiden ikää, että se tavallaan ei ole se, ja sitten esimerkiksi juonelliset pornoleffat, niin <laughs> <Mitä>? miksi? <g sympathia> ei mua, niin, mä ymmärrän, mitä se tarkoittaa. ymmärrän, mitä se <suh> tarkoittaa, mutta siinä, että en ole ikinä vielä tehnyt, mutta voisit joskus tehdä sen sisältöanalyysin, että mikä tässä vetosi minua. Häiritsikö minua tämän, tämä, oliko tämä sporty boy tämä näin, vai hot boy ja mikä tässä teki tämän hot boyn? Niin kuin, niinku analyysi Ehkä ensi viikolla, viikolla tulee. Joka päivä oma. Kyllä, mutta. Mut. pidetään herrat herroina ja rengit renkeinä. Rink